Tervetuloa takaisin Helsingin Merikaapelin halliin. Ilta on huipentunut siihen pisteeseen, että nämä 3 Jussia on jakamatta. Parhaan miespääosa Jussin saapuu jakamaan itse 2 kertaa Jussin voittanut poikkeuksellisen monipuolinen näyttelijätär Elina Knihtilä. Oikein hyvää iltaa. Minulla itselläni on ollut ilo työskennellä jokaisen näiden 3 ehdolla olevan miesnäyttelijän kanssa. Ja paitsi, että he ovat karismaattisia ja lahjakkaita näyttelijöitä, ovat he myös mukavia ja mikä tärkeintä, huumorintajuisia työkavereita. Ehdolla ovat Samuli Edelman, Tie pohjoiseen. Niin, biologinen. No niin. Joo. Sanoiko se sulle se itse? Ei, semmoisen paistoa. Onko se on? Vesa-Matti Loiri, Tie pohjoiseen. Mistä se tiedät nimi? Pason faijassa. Mun faija lähti merille, kun mä olin 3. Juu. Ja sit se tuli takaisin. No niin, olihan tässäkin se. Eero Ritala, Kulman pojat. Sitten kun me nähtiin, kun kun se revittiin se homma, niin sitten tuli lopuksi se kikkelykynnys. No niin. Ja Jussin saa. Kauheata kun jännittää, kun on tuttuja kaikki. Eero Ritala! Tämä on Eero Ritalan ensimmäinen Jussi. Tää on ihan... Nyt mä alan itkemään tässä, hyvä. Mä haluan kiittää ihan ensimmäiseksi Samuli. Mä oon pienenä nähnyt teikäläistä ja täys fani. Vesa-Matti Loiri, aivan sama. Terveistä Veskulle jonnekin päin Aasiaa. Puhun näin koko ajan, kun olen... Kiitos kaikille. Voi Jeesus, Jumala tsuikeli. Koko Kulman poikien työryhmä, siis kaikki tuottajat, Jesse, Oskari, Huttu, Joensuun mies, oh my god, mitä on tapahtunut. Teppo Airaksinen. Okei, mä kiitän nopeasti. Mä sanon, että Kulmapoikien työryhmä, mulla oli niin kivaa Joensuussa koko se 6 viikkoa, mitä me kuvattiin. Meidän työryhmä oli niin huikea ja me tehtiin mun mielestä ihan täydellinen kikkelikomedia. Ja Teppo Airaksinen, elokuvan ohjaaja. Teppo, mä rakastan sua. Meidän molempien ihan niinku, sä et rakasta mua, hyvä. Mä rakastan sua siksi vielä enemmän. Sama mitä Jonde sanoi viime vuonna. Sitten vielä superkiitokset. Karhupuiston kaksikko, Ville Smuli, Masalan nuorisoteatteri. Meillä on ainakin tänään ehkä 4 palkintoa mennyt jo Masalan nuorisoteatterille joltain kautta. Jarski, Mutsi Faija, Broidit, 2 isobroidia, joten jostain syystä olen näyttelijä. Joo, ja musa lähti, selvä. Pitäkää musanne, mä otan vielä hetki. Mitä mä sanon täältä? Lordi von Hinkel, mä rakastan sua, moro!
vanhempaa, me tapeltiin ja sitten Tuukka teki näin ja sitten vaan tehdään semmonen läppä. Me voidaan keksiä omat jutut. No voidaan. Totta kai. No vaikka niinku... Tämä on parempi. Onnittelut Eerolle. Ja nyt on enää 2 pystiä jäljellä.